Moro moro! Tänään on tiistai 16. päivä helmikuuta, kello on 10:55. Täällä on 19 astetta pakkas, mutta tänään me lähdetään laskettelemaan. Ja nyt kun on näin äärettömän kiva keli, mennään vähän myöhemmin mäkeen, jotta me oltais vielä mäessä, kun aurinko alkaa laskea, koska siellä on oikeasti tosi nättiä. Ja kun me ollaan nyt mun viimeisissä videoissa puhuttu vähän niinku yrittäjyyden hyvistä ja huonoista puolista, niin tänään mä ajattelin vähän jatkaa sitä, koska mulla on niinku yksi hyvä esimerkki nyt oikeesti. Täällä on tosi nättiä, me ollaan menossa laskettelemaan tänään. Mä pystyn niinku täältäkin, mulla on yksi nettisivu, mitä mun pitää tehdä tänään, niin sitä mä voin täältä käsin tehdä. Et se, että niinku mä pystyn tienaamaan rahaa samaan aikaan, kun mä oon tämmöisessä paikassa, niin se on aika siistiä. Itse asiassa tosi siistiä. Ja se on yksi niistä syistä, miksi mä aloin yrittäjäksi. Että mä pystyn tehdä mitä mä haluan, milloin mä haluan, missä mä haluan. Niin nyt mennään sisään. Mun pitää tehdä vähän hommia ja sit... No, saatte nähdä, kun mä teen vähän hommia. Ja sit jatketaan... kun me ollaan mäessä. Mä sä hiihtää? Joo. Oot sä outo? En! Tässä on aika kiva valo. Onko? Joo, mun pitää tehdä vähän töitä. Nyt ollaan laskettu ehkä 3-4 laskua. Tässä mä en nyt tiedä, onko tää etelä, länsi, pohjoispuoli varmaan. Ootas nyt ihan sama. Aurinko paistaa siis tosi nättiä. Tosi vaikea, kun pitäisi kuvaa tää kaikki, kun haluaisi vaan nauttia. Täällä on oikeesti niin, niin nättiä. Mutta toivottavasti mä saan kuvattua jotain siistiä laskumatskuu. Niin saatte vähän nauttia tästä auringosta ja maisemasta. Ja siis täällä on puutelia. Täällä on aika paljon lunta. Mä toivon, että mä saan mun GoPro nyt käyntiin, kun mä lasken tätä alas. Koska, siis kattokaa nyt tätä. Kiitos Maanu vinkistä. Mä en oo varmaan koskaan laskenut puutelia Suomessa. Et nyt ois niinku eka kerta, mutta mä toivon niin, että toi GoPro heräs henkiin. No morjen! Mä en tiedä, onko mä tarkennettu, tuleeko tää liikaa, näettekö te, mut mä en tiedä, mut siis siellä on lepää, täällä on aivan uskomaton nättiä. Mä en edes tiedä, missä mun kaverit on, koska mä tulin vähän nauttia tästä. Tämmösen laskettelupäivän jälkeen on erittäin mukavaa mennä kotiin, sohvalle, tekemään töitä. Mutta mun pitäis varmaan nyt löytää ne. Alkaa kyllä pikkuhiljaa vähän väsyttääkin. Mut siis... Oho. Mut joo. Oikeesti vinkki. Jos käytte laskettelemassa ja on luvattu tämmöstä säätä, niin menkää vähän myöhemmin mäkeen, että te jaksatte laskea auringonlaskuun asti, koska siis tää vaan tekee tän laskettelemisen niin paljon paremmaksi. Mä oon siis lasketellut itse jotain, no melkein koko elämäni, ja ei se laskettelu ei itsessään ole niin erikoista enää, mutta siis tää on niin nättiä. Niin paljon ja hänen ohjelmaansa. Siis täällä on aivan jäätävän kylmä. Nyt mä saavuin tähän Rukan laskettelukeskukseen. Odotan tässä mun kyytiä para-aikaa ja siitä vissiin tuleekin. Päästään vähän Katin kyytiin. Kiitos Mauno. Oli hauskaa. Oli erittäin hauskaa. Hei, hyvää työpäivää jatkaa. Kiitos!
Moro! Morjens! Tota joo, kävin Maanon kanssa Lumikissan kyydissä. Maano siis rakentaa Rukan parkkia ja tota noin, oli kyllä siistiä päästä mukaan. Joo, nyt mä menen kotiin syömään aamupalaa. Aamupalan jälkeen me mennään varmaan laskemaan. Siis... Oho! Det var lika bra att den lossade för att diska vi inte.